Hei vaan kaikki, mun nimi on Joonas Pekkanen, mä oon avoin ministeriön porukan perustajia. Ja tässä näkyy naisten äänioikeus marssi vuodelta 1906. Ja silloin Suomi oli kiistatta edistyksellisten demokratioiden joukossa. Nyt tänä päivänä ehkä innovatiivisuus, avoimuus, edistyksellisyys ei ole mitenkään itsestäänselvä. Suomi ei ole mitenkään kansainvälisesti demokratioiden eturintamassa. Se kaikki on mahdollista muuttua, sillä tänä vuonna 1.3. Suomen perustuslakia muutettiin ja voimaan saatettiin kansalaisaloitelaki, joka harvojen joukossa maailmassa mahdollistaa sen, että myös sähköisesti voi kerätä kansalaisten tukea kansalaisaloitteiden taakse ja saada ne eduskunnan käsittelyyn silloin tarpeeksi kansalaisia aloitetta kannattaa. Avoin ministeriö on taho, joka kehittää crowdsourcing- tai joukkoistamistyökaluja, tukiprosesseja, ohjeistusta ihmisille, jotta, sekä kansalaisille että kansalaisjärjestöille, jotta ne voi työstää porukalla järkeviä lakialoitteita ja toimenpidealoitteita eduskunnan käsittelyyn. Tässä on joitain esimerkkejä. Me ollaan 1.3. kun laki tuli voimaan julkaistu meidän saitti. Siinä on tullut 15 000 kävijää ensimmäisen kuukauden aikana. 150 ideaa tähän, otin muutamia esimerkin vuoksi. Suurin osa täysin toteuttamiskelpoisia, niitä lähdetään seuraavaksi työstämään eteenpäin ja tuodaan siihen asiantuntijoiden apua, jotta asiat etenee eduskuntaan. Meillä on tässä hankkeessa jo haetaan rahoitusta selkeät tavoitteet. Me halutaan kehittää sitä meidän ohjelmistoalustaa tukemaan tätä työstämistä. Me halutaan kehittää meidän sisäisiä prosesseja ja rakentaa meidän vapaaehtoisorganisaatiota. Ja me halutaan aktiivisesti tiedottaa ja viestiä ja partneroitua muiden toimijoiden kanssa tämän avoimen demokratian ympärillä. Me ollaan tässä lyhyessä ajassa saatu jo paljon viestinnällä tuloksia myöskin kansainvälisesti eri medioissa. Koko homma mahdollistaa kuitenkin se, että ihmisiä kiinnostaa. Me ollaan saatu iso vapaaehtoisporukka. Tässä on nyt vain muutamia. Meitä on parisenkymmentä aktiivista ja koko ajan haetaan lisää vapaaehtoisia meidän porukkaan mukaan. Ja kaikki te olette myös tervetulleita tietenkin osallistumaan sekä kansalaisena että mahdollisesti yhteistyökumppaneina. Kiitos.